Onhan se ollut kyllä helppo. Vittu support Kenneni taas. Niin, Siitä menin tarjoamaan itseäni oikeesti. Anne missä? Se on kyllä aika vaaraton otus, sillä ei oo flashia eikä mitään. Se on tehty vähän niinku semmoneksi sitten mihin. Mihin se tulee? Toppiin mulle. Hei. Joo. Toppii puris. Hei! Tapan nyt! No sait vielä, hyvä. Mitä vittua? Irelia vei Nocturnen mukana. Ei mä oo kiinnostanut vittuukaan mitä se tekee. Muakaan Anne missä. Mut se on kyllä 8 levun. Ai helvetti, kannattaa kyllä varoa. Mua ainakin pelottaa sen verran, että kaasari kyllä. Bomberi, saaks sit yksin sen lanella läjää kiinni? NP. Bomberia kiinni. Hehehe. No problem. Niin Toppi missään, toppi missään. Euna vetelee noita spellejä tonne pensaikkoon. Katon nyt, mä heitin yhden kombo tohon, toi vittu melkein kuoli toi Anne. Oot sun toppari. Voisit sakeet ton tuolta. Varo se Leona vallassa. Graves tulee kato. Noniin. Mä en oo ikinä näitä jumpia pelaa, mitä täällä tehdään? Noniin, lopetas jo. Mut vittu toi on paska toi Anne, toi on niinku pelannut 3 kuukautta sitten viimeksi, mä huomasin kyllä. Ai täällä on tuppabuffit. Niin, no, sä sait ne Nokilta ja sä sai ne sulta. Näin se menee. Hei, saaks mä tulla hakeen ne sieltä? Tuu vaan hakee. Mulla ei oo kyllä ultia vielä pitkään aikaa. Silloin varmaan Ragnarokki käyttämättä. Joo, ei se tossa äskeisessä. Vaittaa noin. Mä oon kyllä kleeraata midin vielä. Midi missä, kannattaa varoa, se saattaa olla helvetin äkäs. Aika yläkautta vaan. No on low healthissä. Staple. Midi missä just vielä ei tuolla se on. Tuli näköjään Ei, päivä. siellähän ne on. Oho, ei ollut. Mitäs mä rakentasin tästä? Pitäis kuvitaan vaan deathcappia. Mä teen rylaissa, mä teen tämmösen homon taktiikan. No ne on vartiossa tossa. Mä en kyllä uskalla vähän tökkiä kärsti, kun ne on tuplabuffeena. Joo, ei kannatakaan. Silloin Hextrinkeri ekan iteminen. Mikä? Hextrinkeri Ireliaa vastaan. Se vissiin vähän pelkää liikaa, että mä menen käymään sen. No. Onko se varma? Mitä se ostaa teillä? Ei ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Hexdrinker. Varmaan tää Annekin ostaa kohta Hextrinkerinsä. Toppi missä? No, mulla on vaan ne tossa kyllä, mutta... Ei ne kyllä mua varmaan saa ja salas mulla on ulti ja flashiback käyttämättä. Tuolla on toi puskas Hei, näyttää olla. Nocturne tuli puskaan. Näit? Hei, tää voisi ottaa tosta kiinni toi vitun Olavi, kun se juoksee toppiin päin. Tuu vastaan. Joo, tuu. Ottakaa kiinni! Ei se lähti buffit justiis. Ei sitä ei voi sarmata. Vielä pläsäs vielä. En mä usko, et se nokki lähti. Ei se jää sinne. Ei vai. Aros siellä midi missä, ei missäkään. Mut tarjoa mun OK, please omg. Please omg. Vittu potti vai kuoli? Leona vittu on fiides, nyt mä en Leona. Nyt alkaa kyllä Leona aika vaadin fiilis. Se tankkaa, eikä heitus tarjoaa ton Blue Apple Song. Joo. Vauhtia saatana ohikäärme. I'm slow. Sorry man. I know bitch. Minne se tuli? Se muuten tappaa korkin nyt. Ei tapaakaan, menee feareen. Voi puppu te idiot. Jos mulla ois ollu mananen toi ois voinut tehdä. Joo, sille jäi semmonen millikoopa. Midi missä? Jukka perkele! Täällä on vittu hermokaasu hyökkäys. Saatana, et viere mun vieressä. Täälläkin asti hoisee. Älä nyt tuuleta. Söit aamulla hernekeitä. Heitä itto, et kerran heittäis nyt vartija sen puska. Heräkki vartija. Tää puskee ku hullu täällä. Ihan sama toi Ahri kurittaa tota midi niin pahoin, että... Se tustunas mut tolopaalle ja yritti tappaa, miten se onnistui. Ahri pistää ton känkimäärän pystyyn. Niin varmaan pitäis kyllä. Onhan hän Tää rylaissa. poistaus sun lanes varmaan 6-0 mä veikkasin.
Saatan kenne! Se oli mun jättiminioni! Onks sillä vardi sillä Topilla missään? Oliko se pienikin? Ei oo, mut mulla on aika heikot manatilanteet. Joo. Missä? Onkohan se siellä? Nokki on midissä, se pitää ottaa ton yhden Älä var- midin. Ei, mulla on miljoonia näitä toppeja. Tätä liikaa. Tuli vasta. Mä tuun Laneen kautta sinne. Jos joku pääsee tuohon midiin toi pusketa, mutta on tolpun taas. On se näköjään varannut se. On se. Mene syvänä midiin, mä menen kattoo miten me voidaan tehdä potis. Joo. Okei, ne luulti, me saadaan sit tunnin ja voi tappaa. Ota se minion, sitten se varmasti on. Onks se tää puska vardattu? Ei. Tää vaan puskee kyllä vähän pahasti. Jos Vai, ottaa... sinne vaan. Joo, ei siihen leunan rankaan. Ei se tuu ees. Ei vai. Ai ei vai. Joo! Kyllä me tää saadaan alas. Jotakin yhteessä. Ei. Takaisin jotain. Tää raiska. Melkein sä kuolet sille. Mä tuun. Ihan sama, se känkki päätyy ihan nolosta. Saadaan näin. Ei sillä väliä. Sieltä no niin, ja mitä saadi on? 10-0. Otan Dragon. Ottakaa Rakon. Saadaan, kun se Anni saattaa tulla kurittaa meitä. Ei vittu, se on kyllä 0-5, se kyllä taijakka. Paitsi että se kyllä saa tapettua Tipperissä tällä hetkellä. Nokki vaan vähän niinku... Se päätti raiskaa mut. No niin. Se tuli sieltä se Leona, mä väistin vielä. Se et se osu kennettiin. Tamperi sai sen suoraan ohimaan. En mä nyt sitä uskaltanut ottaa, kun mä Ajattelin, mä uhran puolesta. Kyllä kulta. Sä se Anni. Anni on saanut sen verran huutoa tuon Meidän trollilainen pystyy pitää tätä komboa kurissa jopa. Se kurpaatti pinkin vaan. Ei, mun. Että on mini, jos ton puskee. Et se puskee. Olafi missaa ylhäältä. Mulla on ulti, mä pääsen kyllä karkuun, se tulee. Mitä? Hei, älä! Nyt rauhoitu. Onks se tuo? No, tää on täällä 3 midissä, jos se vitun Olavikin on tää. Ei se mun mielestä ole joo. Mä luulen, että se beetti. Oh, that's for you, my friend. Se vardit tuohon. Tamperi perkelee! Hei, Leona hävisi jonnekin. Siellähän se Siellä me midiin, me mennään taas tappaa pottijoukko. olet. Olet vittu pitäis ostaa vitosen pois, mä pääsin liikkeelle. Mitä sulla on? Teet vaan sen Zoniaksen loppuun, niin peli on ohi. Midi missään. Onks sulla ulti? Aina. Outzonet, Midi on tää. kyllä. Olafi visko kirvestä menemään. Niillä on muuten varmaan vaarni tästä puskasta. Eikö ne näkis sut ehkä? Ei ne voinut nähdä. Aika vaan. Nokki oli ylhäällä äsken. Joo. Ei niillä kyllä vaarni tässä, koska on minun hyökkää. Mut kyllä ne karkuun lähti jotenkin oudosti. No ne näkis sut? Yksi minioni lähe. Siellähän se on vittu. Mistä emme daivaa noin vaan? Ei. Mutta Blue on vissi juttu. Vai oliks Nokki Blue? Mä en tiedä. Nokki on taas tos midin teudella saatana. Oho. Se vähän söi. No nyt se ois tulossa se Leona sieltä. Uudestaan. Joo, mä väistin just tuossa myy. Ei Blue. Kerkeätkö jossakin Se on vaiheessa? vähän liittänyt. Tullaan. Missä se Nokki ei oo näkyy? Se varmaan botissa kohta. Tai sit se on tässä puska kaata. Onks toimakkaita silleen, mikä on vuosi? Mikä Missä kre... tosta on? Missä tuolla Topilla on vaarde? Se kahtonut yhtä. Koska saat sen... Siitä otetaan 3 nyt merkkejä, et se jää paikalle. Toppi missään. Ei se tänne uskalla tulla kuitenkaan. Pessä lähempää, että mä saan nostettua Foxfireeseen.